No niin, nyt ollaan CTR testaamassa ja nyt tässä tämä aspect ratio on tämmöinen niinku 4:3, että se näyttää siltä miltä se silloin näytti jotain niinku, että ei ole stretchattu mitään feikki laajakuvaa tähän näin ehkä. Tämähän oli ihan tällaista palikkaa silloinkin. Koitetaan tällä parhaalla hahmolla eli kello päällä läpäistä tämä mappi. Mä näytän vähän miten tätä pelataan, kun mä niin pro. Tai no siis, en mä pelaa tätäkään tyyliä vähän aikaa, en mä tiedä mitä mä teen tässä. Kyllä mä näen kaikki niinku mapit kyllä osaan aika hyvin. Mut nyt mä pelaan eri tyyli, eri juttu on se, että mä pelaan nyt täältä tikulla. Yleensä mä en pelaa sitä tätä semmosella niinku ristiohjannella. Tää tikku ei oo mitenkään niinku hirveä jeestä peliä mun mielestä. Mut sit se oli jees, toi pelasti mun kuilun törmäämällä muuhun. Se oli jees siinä, kun esimerkiksi siinä PS3:n pelissä ei pysty ristiohjaimella ollenkaan liikuttaa. Sit se on jotenkin ihmeen semmoista, niinku, se on yhtään niin tarkkaa kuin tässä CTR:ssä. Tässä CTR:ssä on vaan se kaikkien aikojen paras tää liukuhyppysysteemi, että se tehdään niinku kahden liipasimella. Siinä se tehtiin yli yhdellä kanssa, niin kuin jossain Mario Kartissa. Ne on kumpikin ihan paska systeemi. Tässä on paras se systeemi. Tää on niinku se karttipeli ja kuningas. Niin just, wow. Chicago. Oh fuck. Nyt on oikeesti, osaaks nää pelle niin jotain? Minkä takia ne on mua eellä? Niin, se on aika mystinen juttu. Tässä tää varppi. Kuulemme, että tyyli osuu. Oh fuck man. Oikeastaan tossa voi pelastautua ehkä suunnilleen sellainen, että tippuu kuiluun. Sä saat päästä nopeammin sinne jopa. Siinä voi semmoinen mieliskellä, hyppääkö kuiluun, kun osuu kuitenkin tuohon. En mä nyt oikeesti pysy tässä tiellä. Pitäis koittaa tää tattiohjaus pois. Mä niinku kuseen tällä tatilla. Se ristiohjaus on vähän paska tässä PS3-ohjaamassa, mut sinne meni se sinne meni se niinku maski. Maski on tosi hyvä ase. Nyt pistetään vähän lagia niillä. Kyllä mun on pakko ykkösestä tässä paska mapissa päässä. Eiku oota, mä pääs testaan. Eiku joo, sehän pystyy ohjata tällä ristiohjaimella suoraan kanssa. Se ei tarvitse vaihtaa samaa vapaasti. Mä menen johonkin digitaaliseen menyyn ja klikkaa settings ja fuck you oikeesti. Niinku miksi sä voi olla tällaista niinku ennen aikoja just, että oikeesti ihan sama mitä sä painat, sä pystyt kuitenkin ohjata sitä. Tää on niinku se kunnon old school meininki tää ristiohjaimella. Se on jotenkin, tää PS3:n ristiohjaimella on jotenkin semmonen semmonen niinku löysä paska niinku. Se on semmonen yhtä sharpi niinku se ykkösen. Mä ajoin niin kovaa, niin ei sit tietenkään. Nyt on pakko oikeesti käyttää tätä tikkua. Mä näytän, että mä tällä tikulla missään kaivettua persettä. Niinku se vanha ysärivitsi, mikä oli ehkä jostain tikkuja tai kun pelastuspäällys, josta mä oikeesti nyt ounaan ihan tässä. Oho, siis oikeesti nyt mä vein ihan paskaskoreet. Tää pätee vähän paremmin niissä kahdessa muussa mapissa. Eli mä oon niinku vasta kolmas. Okei, mun on pakko olla vissiin ykkönen, että mä saan sen. Tästä saa avattua jotain paskaa monipeliä, en muista mitä se oli. Se oli vissiin semmonen PvP-mappi, missä ajellaan. Semmonen areenamappi, twisted metal meininki. Mut kuitenkin se vitsi oli se, että se muistaakseni meni sellaiseen arvuutusvitsi, että no mitenkään se menikään. Se oli kuitenkin joku ysäri juttu. Mä en sano sen, niin se menee kuitenkin väärin, mutta ei sekään mietti, että mitä se menikään. Jotenkin, että miksi tiku ja taku? Jotenkin kuitenkin, että niinku, hyvä kun ei muista sitä. Ei tästäkään pääse näköjään, jos on tarpeeksi speediä. Need for speedia, eli sitä huumetta niinku speedia, niinku se yks. Se on yks meemeä, millä mä repäisin aika kovaa, mutta sekin on kuollut, se yks huumetta vetää, tietty.
mut rest in pieces, roast in pieces. Siis, mut tota... se oli jotenkin se vitsi kuitenkin, että tässä voi katsoa vääntää vitsiä, kun ajaksen mua katsoa tätä paskaa, mikä on nähty 120 miljoonaa. Niinku oikeesti, nyt mä kusen niinku kaikista näissä peleissä. Ehkä se johtuu siitä, että mun päätä särki, niin sit mä en eikö keskitty tähän paskaa niinku. Tässä ei yhtään semmoista meininkiä nyt, että niinku verenmaku suussa jauhaisi tätä niinku multiplayerille, kun tää on vaan tämmöstä. Noi bottit on tommosia ihan paskaperseitä, en osaa mitään. Niinku, mut jotenkin yhtäkkiä ne vaan osaa jotain, kun mä en niinku osaa tätä sitten. Tässä pitää koko ajan jarrutella, kun tää auto meinaa ajaa kuuseen. Tää on niin nopea. Tässä on ainakin parhaat statsit. Niin se vitsi oli jotenkin, se vitsin clue, ei pingviinejä tänne oteta. Tai jotain tommosta, mutta siis toi ei ollut se vaan, toi oli se joulukalenteri, mikä on senkin ysärishytti. Mut kuitenkin jotain, että olipa kerran tiku ja taku, tai miksi tiku? miksi tiku kuoli? Takukaan ei voi tikulla persettä. Jotain ton. Mä oon tätä paskaa ja annut tässä kyllä yhtä paljon kuin tikku on kasvanut tikku. Tässä oikeesti vetää tai ihan mikä liity mihinkään. Mut on tässäkin niitä fyrrejä ainakin, että se liittyy jotenkin toi Crash Bandicootinkin, voitais kaivaa tikua perästä. Se on tommonen fyrri. Mut tää on vasta toka kierros. Fuck. Siinä meni se laatikko. Loota on ihan törkeä tärkeä, että sit sä saat maksispiidin. Tästä näkee tää niinku yksin peli voi katsoa tää tämmösen, että toi mittari, että jos se on tuolla ihan tykki punaisena, niin sit sä menet aika kovaa tälle. Miks ei tää piece of shit kään? En mä tiedä, voiko tässä päässä kovempaa, kun toi mitä tuossa näkyy. Ja minkä takia se muuten... En mä saa toi noista numeroista, mä en muuten tajua yhtään mitään. Mitä ne on tossa? Se vissiin näyttää sen viimeisimmän hyppykorkeuden, joo. Paitsi mitä siinä tekee, ei mitään. Ehkä jotakin kiinnostaa. Toistakin kun vetää semmosen trikin, niin oikeesti se on tossa ihan kuksessa. Ai niin näin, nythän mä oon ykkösen. Tässä koettais saa sitä välimatkaa, että mä en ohi noista antinut perisestä. Tässä on se, että jos ajaa liian iso tonne kaareen, niin sit se menee kuuseen. Mut nyt mä ainakin saan niitä pisteitä kerrankin. Ja sit mä oon niinku ykkösen yhtäkkiä. Sit tuossa monipelissä, nelipelissä nämä mapit on nää semmosia nerfattu, että joskus saattoi ajaa johonkin kuutioon, kun ne mapit oli niinku vähemmän polkuneja ja niissä, että se säästi tehoa. Sitä jätkin oli tyyliin neliöitä, semmosia laattoja, vaan tökkivää neliöpaskaa siellä kaukana. Niinku heti kun meni vähänkin kauemmaksi se auto, niin sit ei tietenkään botteja saanut. Ja tää oli niinku silloin 99, kun tää oli julkaistu, silloin tää oli niinku semmoista parasta paskaa, mitä on niinku. Ja tämän me pelattiin Karissimuksen luona silloin kun vaihtui vuosi niinku 99-2 tonnia. Eli tästä niinku aika kauan. Mut mun mielestä tää on vieläkin paras karttipeli, kun tää on vaan niin legendaarinen. Tässä on paras tää ajosysteemi. Ei oo siinä PS3 pelissä muuten hyvin idiksi siinäkin, mutta siinä ei ole näin hyvää ajosysteemiä. Ja sit siinä ei ole myöskään semmoista areenatappelua, niinku Twisted Metal meiningille, mitä on Mario Paintissa, ihan sama. Niin, miksei siinä oo sitäkään? Siinä ei ole yhtäkään lumimappiakaan, mikä oli aika outo juttu. Tässä on niitäkin, eli mut sit tää oli, tän peli me meinattiin ostaa silloin aitonakin, mut se oli tietenkin ihan hullu hinta silloin, 50 €. En mä silloin ollut niinku, se oli 300 tyyliä maksu, eli se oli yli 50 €, mut silloin se oli niinku semmoset, ei mitenkään varaa semmoseenkaan tyyliin. Mut
tää oli semmoista, tätä peliä me jauhettiin niinku eestakäsin seikkoit ja demolla pelattiin sellainen samaa mappia eestakäsin ja ajeltiin niinku eestakäsin eikä se ajettu sinne maaliin, kun me oltiin niin lumoissa tässä pelissä, että holy fucking shit, tää on siisti peli. Sitten ei tietenkään nyt näitä. On tässä nytkin reunan pehmennys tai joku semmoinen paska, että ei näytä niin roskattu, mitä silloin näytti. Mutta olihan tääkin varmaan sellaista jotain... Kai se resoluutio oli kai siinä peikkari ykkösessä, mutta huonommat se silti näytti silloin. Ja sitten aina kun näitä vanhoja pelejä katsoo, niin sitten tietenkin muisti, että se olisi näyttänyt paremmalta, mutta ei se kyllä todellakaan näyttänyt paremmalta. Eli ei tää nyt näytä niin huonot, mitä tää näytti jollain paska monotelkkarin silloin. Tää näyttää siis paremmalle. Okei, me voitin ehkä nyt se koko turnauksen, toivottavasti. Onneksi. Joo. Ja nyt sit sai joku unlockin. Ja sit just joo. Mitäs muuta historian paskaa? Niin tätä vois nelipelin tahkota sit joskus todellakin. Vaikka Kadissimus ja... Meinas lagittaa tossa, tai siis se lagittikin varmaan FPS meni johonkin viite. Tehän tässäkin näy mitään frapsia eikä semmoista. Nyt se lagittaa taas, huomaa sellaista. Yes. Magneettitorrentti. Torrenttimagneetti. Noni. Neljöpään siinä. Jumittaa musiikkikin. Okei, okay, no kuitenkin. Sellaisia pelaajia sitten, ketkä kanssa osaa pelata, niin sitten tulee kunnon repeilyt ja kaikki. Joo, se on siinä.